Tänä päivänä kunnivo vuosi päivyä juhliumien entini radiotoimittaja Nikolai Fyodorovich Nazarov Hän hyvällä sanalla muisella kaikki meidän toimituksen ruotajat sekä kiitolliset radion kuuntelijat. Tervehteli hyvät kuuntelijat. Kotirantainen kanalla on vedäv Nikolai Nazarov ja näin puolustus minulla on Uskon tätä ääntä, että ristikansoa tuntee taas soot karjalankieliset radion kuuntelijat. Tänä päivänä, täyttää 70 vuotta meidän toimituksen entinen pitkäaikainen rodai Nikolai Fjodorovic Nazarov. Hän tuli Karjalan rodivo vuonna 1990 ja rodoitte 22 vuotta. Journalista on harvu jopa suuri pido, essoilla sprejas, sekä annuksen chupul jää ja sanelematta kunderioil. Karjalan rodivo on enharhivas, Tälle on pandu kymmeniä Nikolai Nazarova magitofonal kirjoitettu elokses da Karjalan Ravahan osas. Hän on ainoas valmis apu. abu. Nykyäki, kun se pitää mitata tarkastua, myö keinemme tämän äijän tiedäjän ristikansan puole. Kansallisen kielen toimituksen nimes minä hyvittelen Nikolai Fedorovich Nazarova suuren merkipäivänkel. Toivotamme hänellä tervehytty, osoa da pitkä igi.